Tästä se lähtee jätkä. Tervetuloa Kemi Faktorin ensimmäisen videoblogin pariin. Joo, kyllä. Joo, sitten se lähtee. No mitä sitten? On tiedä, se valmis. No niin. Kemi Faktori on tällainen nuorten työpaja, musiikki- ja kulttuuriaiheinen työpaja. Ja nykyään me sitten aletaan tekemään myös videoblogia Kemistä. Vittu löytyy, tuu se on taakseks, kun ei helpolla tuu löytyy. Tuu koittaa, tuu, tuu, vittu koittaa. Sä voit koko vittu pikkimesti soittaa. Meininki on aika kova. Tuu, vittu koittaa. Tänään ollaan menossa Midsummer-spesiaaliin muun muassa. Kuuntelemaan Sonata Arcticaa. Katsotaan, saako pojat myös tälle videolle. Sitten samalla käy myös vähän Täiken torilla katsomassa Hevisaurusta, Faktori-bändiä, DJ:tä ynnä muuta. Luopio. Erittäin hyvä meininki. Nyt täällä on tosiaan kauppamaratoni menossa. Musiikkia ja kaiken näköistä hommaa. Ihmisiä näistä olevan liikkeellä. Tänään sattukin hyvä sää. Tuulee kyllä, mutta niihin täällä aina tekee. Mennäänpä katsoa vähän tonne kauppamaratonille. Mitäs siellä oikein on? Se on juhannus ihan juuri ovella ja kaikilla on hyvä mieli. Huomenna tulee vettä ja sitten taas kaikkia potuttaa. Nautitaan nyt tästä säästä. Nautitaan elämästä vielä kun voi. Joo, täällä näkyy, täällä ihmiset odottaa jo Hevisaurusta tuolla päin, tuolla nyt. Täällä on sitten nämä pääesiintyjät, eli Faktori-bändy. Täällä faktorilaiset raskaan työn raatajat. Pojat, sanokaa jotain kameraa. Ja tää Hevisaurus, se on ihan turvoksissa tää paikka, ettei tonne niin Matti Myöhäset ei muuta kuin kuule. Musiikkihän se tärkeintä. Mä olin siltä, että silmät seisoo päässä. No en saanut nukuttaa, kun oli viime yönäkin. Sulla homehäkkää. Oliko? Sun pitää ryhtyä juomaan te kunnolla sinne. En käy. Ehkä tässä jossain vaiheessa pääsee vielä juomaankin. Täällä nää faktorilaiset nyt. Ähertää. Hevisauruksen jälkeen kaikki lähti pois. Onhan tuolla taustalla vielä. Mä vetää tämmöstä vähän taustamusiikkia. The Brother and the suoraan Hevolasta. Suoraan Hevolasta. Polkupyörällä. Pysähtymättä. Täällä on meidän henkinen johtajamme. Laivan kapteeni. François. Faktorin oma räppäri Luopio vetämässä kovaa keikkaa. Varmaan vähän erilaista meininkiä niin kuin Kemi, että tämmöstä ehkä saattais kaivata. Who knows? Jatketaan tästä sitten eteenpäin, eli sinne Midsummer-spesiaaliin ja käydään kuuntelemassa minkälaista musiikkia siellä on. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Täällä on tää Urban Park, mikä on kans tätä nuorisotyötä, eli täällä on se kunti täällä Metsikössä. Täällä on Urban Parkin pikku Jussi, mutta mennään katselemaan, että minkälainen tunnelma on.
niin, tervetuloa tänne Tuspe testaa. Ollaan lähdetty nyt heti tämmöisellä vähän kovemmalla pelillä liikenteeseen ja testataan tämmöistä kasvismakkaraa. Epäilys olisi vahva, että täyttä p***skaa. Mä oon kuullut, että jotkut niinku isommatkin kaverit syö näitä kasvistuotteita, mä en pidä minään semmoista. Nyt lähdetään testaamaan tätä makuelämystä. Katsotaan, tarvitaanko sinappia vahvasti. Otetaan ensimmäinen puras. Epäilys on vahva, täyttä p***. Kuivakka. Joku semmonen niinku Wunderbaumi. Koostumus inhottava. Aivan järkyttävä. En suosittele kyllä. Maistetaan vielä. Ei. Lisätään sinappia, testataan, voiko mikään pelastaa enää tätä. Hävetkää! Morjesta! Ollaan täällä Midsummer Specialissa. Aivan älyttömän hyvä ilma. Paljon on porukkaa ja porukkaa vaan tulee koko ajan enemmän. Kovia on ollut keikat nyt. Nyt tällä hetkellä soittaa Slapbettia ja on älyttömän fiiliksessä. Yeah! Erittäin kova meininki. Veikkaa, että kohta tulee paljon ihmisiä, kun sanota Arttika alkaa soittamaan. Täällä kattelee vähän kovaa paikalla. Täälläkin paljon ihmisiä, ne näyttää olevan tuolla anniskelualueen puolella. Tää on vähän hiljaisempi puoli, tää on alkoholikaan puoli. Roro! Mitä, onks sä kuvataan nyt? Joo! Eikö me aloitettiin tänään semmonen Kemille semmonen positiivisuusvlogi. Semmoinen videoblogi. Okei. Ja mitä mä tässä teen? Mä tiedän. Tosi vaikeeta on ollut tää ensimmäinen päivä. Onks sä juonut? Eh, se on tässä vaikeeta on. Aletaan. Hyvät naiset ja herrat, meikäläisellä on enemmän kuin ilo ja kunnia esitellä teille. Sonata! Meillä alkaa olemaan päivä pulkassa tässä. Loistava tapahtuma. Ja me lopetetaan nyt kuvaaminen. Toivottavasti tykkäsitte tästä meidän ensimmäisestä vlogista. Tähän on hyvä lopettaa. Mutta me ei lopeteta iltaa. Me mennään kuuntelemaan Sonataa. Kyllä. Yes. Noniin. Moro.